Siinä on Pilot Road 2. Vai hetkinen. Eipäs kun 4. 4 on eessä. Vasta vaihdettu. Sinne on kaasarien synkkaus ja venttilien tarkistus tehty. Sekin on tämän suven puolella. Sitten takapuolella on, no täällä on Pilot Road 2. Sekin on uuden karheen. Oliko viime syksynä vaihoin. Ja ei oo monta tuhatta tänä kesänä tullut. Ketjut nyt on kiiltelleen kun juutalaisen nekon justiinsa rasvasin, mutta ne on uudet. Samoin rattaat on vaihdettu tänä kesänä. Telinet, siinä on yhden laukun teline. Siinä on moottoriosastoa. Moottori, joo. Etuiskarit minä huolatutin. Vaihdettiin öljyt ja kaikki stefaat ja tiivisteet, mitä se nyt oli. Sitten vikoja löytyy pikkasen tuommoista kiveä iskemään, en tiedä näkyykö tuossa, nythän tuossa on Aan alapuolella näkyy. Siellä on tämmöistä pientä runtia. Ollut joskus, en tiedä milloin. Tuossa on näyttäisi ihan kuin olisi jotakin. No ei oo paljon. Samoin tällä puolella on pari kiveä iskemään. Tuossa ja tuossa. Ajettu 62 700. Eilen tuli viimeksi kilometriä. Kylmä moottori on, niin minä pistän kääntiin tämän. Niin näyttää, että käypi ja kukkuu. Nyt jo ottamaan vähäksi aikaa tämmösen kytkin kahvaa otteen. Se joutuu Kawasakissa vähän. Tämä on ihan näissä tyypillinen. Tästä tämän mallin. Vähän kaasulla avittamaan käyntiin. Siitä se sitten hörää. Öljyt siihen on vaihdettu tänä kesänä. Samoin suodatin. Jarrupalat on vaihdeltu. Että ainakin vaihdettiin. En muista oliko taaksekin. Ainakin ettei oli. Tuohan tuo.
Semmonen peli.